Huomenta vaan. Ilmoitan painoni tänä aamuna tällaiseksi, 3 aamulla. Sitten pestää hampaat. Sori, tää tulee aina järkytyksenä, kuinka paljon mun jalkaan sattuukaan. Että mun pitäisi sinne sairaalallekin mennä 10. päivä psyykkiselle sairaanhoitajalle, mutta mä oon aivan loppuhenkisesti ja fyysisesti. Mä en pysty edes kävelemään, niin kuin kengät jalassa. Tää on niin kuin ihan paskana, ei kannata lankuttaa lihavana. Tää meni paskaksi tää jalka oikeesti. Se on game over nyt jokaisella rintamalla, saatana. Ihan paskana, miten voi olla näin paskana? Pitäis ehkä neuvotella jotkut palopuro itkukyydit tai jotain. Et nyt meni kyllä jalka paskaksi. Siis mitä helvettiä, se liikkuvuus on tallella, mutta sit jos sä laitat sen niinku kengän tonne jalkaan, tai jalan sinne kenkään, niin game over vittu. Ei pysty kävelemään. Siihenhän mun elämästä loppuukin, jos ei pysty kävelemään, saatan. Mut joo, nyt en tiedä mitä sitten tapahtuu, koska kato, mä oon, jos ajatellaan, että ihminen valittaa ja sitten hänen katsojat turhautuvat siihen, että kun taas toi valittaa ja että se on jotenkin niin heikko. Niin tää on just tää try walking in my shoes -ilmiö varsin kirjaimellisesti, että jokaisella meillä on omat yksilölliset kärsimyksensä ja myös sietokykynsä niihin vastoinkäymisiin. Ja mä oon vaan tosi kyllästynyt siihen, että jokainen toivo extinguishataan, vai miten se nyt sanotaankaan, että jalat ja nilkat on aivan paskana heti, kun sä yrität tehdä itsellesi jotain hyvää. Niin ehkä kipulääkkeillä voisi mennä pari metriä, mutta vittu. En mä pysty vittu. Niin sitten luulette tavallaan, että taas sä valitat pienestäkin vastoinkäymisestä, mutta mä oon vaan niin emotionaalisesti ja fyysisesti niin loppu. Mä oon 41-vuotias ja mä oon yrittänyt parhaani. Se on vähän eri asia yrittää sinnitellä tässä elämässä vittu 41-vuotiaana eteenpäin. Ja sitten muka valita joka pienestä asiasta, että ei pidä paikkaansa. Mä olen hyvin lopussa. Mun taistelutahtoni on lähestulkoon sammumassa, että mutta YouTube varjopuolia on se, että ihmiset hyvin helposti ajattelee, että nyt se etsii vaan helppoa tietä ulos. Ja mä en voi kääntää kameraa. Kyllä mä mielelläni kääntäisin, mutta kun se on nyt kerran laitettu filmaamaan, niin mä en usko, että se onnistuu. Mutta se on YouTube varjopuolia, että mua katsoo nuoret. Niin, ja sitten vaikka olisikin mun ikäinen, niin ei hänellä välttämättä ole psyykkinen tilanne sama kuin mulla, että miten se nyt sanoisi, että henkinen taistelu on niin kuin loppu. Että mä vannon, että mä oon yrittänyt. Mut miten voi heti, siis se meni sit paskaksi siitä lankuttamisesta se jalka. Niin nyt pitäisi jotenkin sitten yrittää elää. YouTubessa just on se varjopuoli, että sit joutuu kantaa oman epäonnistumisensa häpeää. Ja se on niin kuin oma valinta. Mutta tiesittekö, että Psy, kun Gabor Mateekin sanoo, että ei nämä meidän jutut ole meidän valintoja. Mä oon päätynyt tällaiseen elämään. Ja totta kai ehkä järkevämpi ihminen olisi sitten myöhemmin tehnyt valinnan siitä, että olisi lopettanut tupettamisen, ettei joutuisi sitä aina kantamaan mukanaan sitä epäonnistumisen häpeää. Mutta mä oon tehnyt tämän valinnan, että mä ikään kuin saisin tästä jotain toivoa ja verkostoitumista, mutta näköjään mä joudun vaan yhä uudestaan kantamaan sitä epäonnistumisen häpeää sitten mukana. Että koska nythän pitäisi olla sitten ne kipuanturit,
mitkä te asettaisitte päähänne, jotta te voisitte nyökätä, että kyllä, kipuahan hän tuntee. Että niin kuin jalka meni paskaksi. Mahdoton. Musta tuli nyt tämmönen mummo. Mutta se ei tarkoita. Tämä ei nyt sit missään tapauksessa tarkoita sitä, että mä lopettaisin mun kurinalaisen syömisen. Koska ehkä tää jalka vielä joskus paranee. Mut niin kuin, että ei kai tässä pysty mitään tekemään. Ja siis se punnitseminenkin, niin... No siinä on semmonen juttu, että sun pitäisi niinku... Sä et sais erhehtyä polultas yhtään. Musta tuntuu, että mä mokasin eilen, kun mä söin 2 ruisleipää, missä oli voita ja juustoa. Niin sit mä uskon, että se oli se mun epäonnistumiseni. Kyllä mä nyt toivoin, että ois ollut enemmän miinusta kuin 0,2. Mut sit jos ei pysty enää liikkumaankaan, niin sit mä oon kyllä tosi peloissani mun terveyden suhteet. Niinku vasen ja oikea käsi loistavassa kunnossa, mut sit vasen jalka ok, oikea jalka paskana vittu. Meni paskaksi, ei pysty tekemään mitään, mitä ei tehtävissä saata. Et se on ikävä tässä tubessa, että nythän joku 22-vuotias voi tulla sanoa, että läski valehtelee. Se haluaa vaan ryypätä ja luovuttaa, niin te voitte jokainen omassa päässänne laittaa tämän mun vilpittömyyteni puntariin ja ajatella sen sen kautta, että olenko minä tosissani vai mistä tässä nyt on kysymys. Se on tosiaan harmi, että me emme voi saattaa kärsimyksiämme niin psyykkisiä kuin fyysisiä toisen ihmisen kuultavaksi. Mutta se on kyllä mun mielestä ihan hyvä vaan, koska me romahdettaisiin, jos me jouduttaisiin kantamaan oman taakkamme lisäksi vielä toisenkin ihmisen henkiset ja fyysiset epävarmuudet, vastoinkäymiset ja kielteiset tunteet. Mutta miten voi mennä näin paskaksi alkaa yhtäkkiä? Että niin kuin walking is dead. Joo, vitu hyvin sanottu. En tiedä, mitä tästä eteenpäin sitten. Ehkä jotain, ehkä ei mitään. Mun jalka on helvetin kipeä ja mä olen väsynyt näihin vastoinkäymisiin silleen, että... No, mutta eipä siinä mitään. Kiitos, että katselitte ja näihin kauneisiin talvisiin tunnelmiin täältä tähän.